perinteiseen tunnelmaan. Myrna kahviastiasto. Kahvikuppi nyt 49 markkaa. Nautinnollisia kahvihetkiä K-kaupasta. Suomen suosituimman automalliston uutuudet tulevat. Mukanaan autoilun uusi muoto, mestariluokan ajettavuus, tilaa liikkua ja nauttia. Uusi vahva 2-litrainen Karina sedan ja koko uudistunut Corolla 92 mallisto. Tule ja tutustu Toyotan uusiin menestysmalleihin. Toyota. Kun syöt, alkaa happohyökkäys, joka aiheuttaa hampaiden reikiltymisen. Pureskelemalla Orvik-ksyliton levypurukumia ja ruokailun jälkeen happohyökkäys keskeytyy. Siis vähemmän reikiä hampaisiin, kun pureskelet säännöllisesti Orvik-ksyliton levypurukumia. Nyt uusi Mood by Melody Shampoo ja aivan uudenlainen hoitoaine, joka suihkutetaan ja jätetään hiuksiin, märkiin tai kuiviin. Sisältävät E-vitamiini. Mood by Melody. Shampoo ja suihkutettava hoitoaine. Kodi, kodi. Check out. We'll make love to the MTO. Kodi, kodi.